Olipas pitkä matka sinulla, Elisabeth. Se on kyllä totta, huomenna on maanantai ja työt kutsuvat. Voi kun voisin ottaa vapaa-päivän ja lähteä lomalle. Vaikka Ranskaan. Minäkin ottaisin mielelläni lomaa, jos vain saisin edes yhden vapaa-päivän. Minä en ottaisi lomaa, vaan jatkaisin hommia. Teet aivan oikein. Ei kukaan voi lintsata töistä, se on kuin lintsaisi koulusta. Olet oikeassa, Elisabeth, ei kukaan voi lintsata mistään tapahtumasta esimerkiksi töistä. Nyt puhut asiaa, Edna. Hyvää yötä tytöt, lähden kohta kotiin nukkumaan, että vaimo ei ala huutamaan.